No niin, hyvin menee. Pistäkähän polovia alaspäin siinä konepelillä, kato niin ei ota siitä kiinni. Siideritölökki voi ottaa sinne, että kannattaa laittaa sivummalle vähän. Eli 135 on nyt korkeus ja hyvin menee ali, ei oo mitään hätää vielä tässä. Todella helposti menee. No niin, ja sieltä tulee hieno, onko tämä Vänni-vehkeä tämä vehe vai kenenkä tämä oli? Aha, Liilin kakka ei saa astua. Siitäpä keulalle pitäisi saada kyllä painoa pikkusen, mutta hyvin menee kyllä vielä ali. Aika siististi menee. No niin, ja sitten sitä vaan seuraavia sieltä eteenpäin ihan rohkeasti. Oliko se Peila-Ari siellä tulossa vai missä se oli? No niin, ihailkapa tämä auton ja ajoneuvon muoto ja huomatkaa mitenkä helvetin hyvät kokispullon muodot on tässä kuule. Ja pistäkää nyt hengittämättä sitten siinä ja pullot piiloon, kato niin hyvin menee. Eli 135 on nyt tässä tilanne ja hyvin meni vielä ali tästä, ei mitään 66 näkyy olevan ajoneuvo tossa ja sitten täältä jatkuu lisää. No niin, hyvin menee. Katsotaan nyt, keula näyttää vähän korkealle, mutta no niin, puotahan Josusta alaspäin. Hyvin meni ali. Sitten seuraava sieltä. Helvetin helposti meni ali, ei mitään hätää opelle.